No niin, huomenna reissu ja traileri on siinä, pitää vähän pesästä sitä pölyjä pois ja näin nikkästi. Huomenna aamuna meikä lähtöä sitten ja reissu ja sinnehän tullaan VK-storeen työpaikkakin tullaan sitten myymään sinne Merikarvia jokipäivälle tavarata, että näin mikään. Vähän pesästä. Vähän pölyjä pois tuosta ja hiekkoja. Volovakki on tosiaan pesty tänne ja sitten tehdään se myllytys siihen. Että katsotaan, että minkälainen siitä sitten tullaan. Ammattilaiset pääsee vauhtiin. Tämä on tosiaan tämä traileri, niin tämä traileri tuli uutena mulle silloin, niin tuli teränä tuli hankittua, niin en tiedä miksi ei ole aikaisemmin tullut tätä painepesuria hankittua, kun niin hyvää pestä joka paikka. Nämäkin on nämä kavut pesty. Tämä asfaltin tosiaan eilen pesin tästä pihasta, niin kaikki nuo kivilaatat, niin tuli hyvä ja puhas piha. No, siinäpä se on. Palaaminen huomiselle reissulle ja tosiaan sitten, kun tulen sieltä Merikarvia jokivältä pois, niin lauantai-iltana koppoo sitten penneen kyytti. Niilonpoton takaisin Lempäällä ja sitten koppoo sen venneen kyytti ja kotiin. Ja katso, ensi viikolla käytänkö minä sen vesillä, vaan riippuu siitä, että tarrotus, että tulloko mihinkä kohtaan saa sen tarrotuksen, niin vienkö suoraan sinne ottamaan sen tarrotuksen vai parempihan se olisi suoraan ensin se tarrat niihin kylykkiin lyö ja mitä tullutkin siihen ja sitten vasta niin laskee vesille. Sekin on se tarrottaminen, niin teepit kun lyyvän kylykkiin, semmoset ihan missä tekstit tullut ja näin, niin se on semmoinen 700 euron paaku, että ilmasta ei ole sekkä. Laittaa joku vuopsannut, että kallista teippiä, mutta niin se on. Niin se on, kun se ammattimaisesti ammattilaiset tekee, niin printtoo semmoisiin kokotarroihin, mitä tulloakin. Ja sitten kun ne lyyvän kylykkiin kiinni ja blää. Että ei ne ole niinku semmoisia, että yksi tarra on mihinkään ja sitten tarra kerrallaan, vaan ne on koko tarrat ja minkälaiset minä teenkin, väri
kun ne väri tulloko mitä, en ole, pikkusen on ajatusta, mutta ei ole sen tarkemmin. Tarkemmin pikkusen on niinku pien ajatus, että minkä tyylinen tullo, mutta ja näin. Mutta jotkut kun ihmet, tai jotkut on kysytty, miten ne maksaa, miten se niin paljon maksaa, niin ei ne on niinku semmoista, että siihen joku tarra laitettava. Silloinhan se voisi itsekin tehdä. Lätkiä vaan tarroja kylykkeen. Niin. Ja sitten tietenkin, että semmonen toinen juttu, mikä siinä on, niin semmonen, että se aurinko ei niinku haalista sitä, että se tavalliset tarrat, niin sehän aurinko, mitä mullakin on mennessä ollut kaikenlaisia tarra, niin aurinko sitten haalistaa ne ihan, että ei niistä näe kohta mitään. Ja näin nykkästi. En tiedä vittu, mitä mä selitän, mutta kuitenkin niin. Joo. Tänään kävin pari paikkoa koettamassa tuossa, mutta heittelemässä, mutta ei oikein, ei ollut ainakaan siellä tällä hetkellä mitään, että otetaan nyt, kunhan se menee suohan, niin sitten piässö. En tiedä, onko se minun, se Haapajärvi sulanut vielä, tuskin on, mutta tuossahan on tuo Kiurujärvi sulaa, että varmaan siinä kääpi ensimmäisenä. Siinä en ole kyllä ikinä käynyt, mutta ei se haettu. Äkkiä ne paikat sitä löytyy, kun viistoluottamalla rupee ehtimään. Niin hyvin äkkiä rupee selkiä. Mutta eikä tässä tämän kummasempia valmistelua. Tavarata vähän läjien tuossa pakkalla ja nyt kummasta tarvii sinne mukaan. Kahluhousut otan ja kamerat ja eikä sinne sen kummasempia tarvii. Ja matkalla sitten niilo otan vielä niin mukaan. Niin siinä kautta saattaa sitten hyvin pitkälle olla. Millä lähdetään liikenteessä. Mutta nyt minä lähdin laittamaan teille vähän videota linjalle tuosta aamupäivästä, mitä on touhunut jo. Mitä tässä on ollut jo. Näin, mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.